Oikein hyvää päivää katsojat, tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa minä ja Ishumo Games pelataan tällaista, että me ollaan niinku tällaisten bedrock-blokkien päällä. Mä menen tonne ja sä oot tässä. Ja sitten me saadaan random kamoin, niinkään nyt mä sain tällaisen. Okay. Sinne meni. No, ja me saadaan random itemeitä joka 30 sekuntia vai miten se meni? Joo, joku 30 ylhäällä näkyy. Joku 30 sekuntia about. No niin, ja mene sinne katsotaan, sitten vaihdetaan. Joo, no mä menen nyt sinne. Joo, mä koitan nyt fläppää sua tästä pois. Onks tää liian kauan? Mikä tän pelin idea on? Pitääkö meidän fightata vai päästä pois täältä? Joo, jotenkin semmoista fightata tätä. Fightata, okei. Tehdään vaikka Olisiko meidän pitänyt muuten rikkoa tää bedrock niinku tässä meidän alta? Ei, se on ihan ok. Okei, mun eka... Okei, bambu-blokki oli mun eka. Katsotaan, hetkinen, se on muuten hyvä. Mä saan crafting tablein tehty, jos meillä on lisää puuta. Let's go. Tästä tulee muuta kestää kauan, kun meidän pitää saada näitä kamoja. Pientä afkausta. Okei. Hihihihi. Sä sait just timantti miekan. Eiku mikä kypärä. No mut mulla on kivilapio, et uskalla. Ja bambublokki. Se on vaan lapio. Miksi sä oot noin korkealla? No niin, random item timer on N, Y, T ja nyt. Mitä mä teen täällä? Mä voi laittaa hyvää. Ootko kukaan? Mä tuun taistelemaan täällä kädessä. Mä just tippaa alas tosta. No täällä näkee pilviä ja aurinkoa, joka laskee. Mä osun pilveen. Mikä? Musta lasisettu terrakotta. Mä en oo tiedä, tällainen blokki on olemassa. Semmonen on. Tää on kyllä hieno blokki. Kato sua päin. Oho. Sitten minäkin. Ei, miksi mä käytin mun bambublokki? Mä olisin voinut craftaa siitä tablea. Spectral Arrow. Nyt alkaa mennä mielenkiintoiseksi. Tähän vielä Bobi. Tai Varsio olisi kyllä hyvä. Varsio se olisi kyllä hyvä. Sillä kun tykittäis. Mä oon kuvannut 5 minuuttia. Me ollaan vaan seistu tässä. Suomen parasta kontenttia. Sai kärpäsien. Mitä sä sait? Kukaan. No, mulla on ollut tää kukka kädessä, et sä tykkää. Vielä vaaleanpunainen. Haluatko muuten tällaisen? Kärpäsieni. Ei vitsi, ois muuten pitänyt ensi kerralla. Mä pystyisin muuten. Sit kun mä saan grassblockin, mä pystyn kasvattaa sitä bombia. Ruskea betonia, jet. Kato, mulla on kaveri. Sä sait tollasen, se on ihan sairaan hyvä. Ei sä pystyt glutchaa, että sä et tipu. Sen takia olisi ehkä pitänyt ottaa nää tolpat pois. Sovitaanko, että jos sä tiput, niin sä et saa glutchaa enää tolpalla. Koska sehän on sitten... Jos sä glutchaat vaikka blokin tohon tolppaan, niin... Tai veden. Jos semmonen olet. Mä saan lepako. Batman! Siellä lentää Batman. Ai että, katso mikä auringonlasku, joo. Sun vesi, pitäisikö hyppää siihen? En mä kyllä pääsis ainakin hyvin alas. Mikä on nyt seuraava itemi? Sais olla vaikka 10 sekunnin välein tulisi. Tässä kestää ikuisuus. Mä teen Nether-portaali. No sen... Oh my god, mikä tää on Joo, tää oli muuten aika hyvä. Mä katsoin randomisti tänne sisälle ja täällä oli tällaista loottia.
Mitä Leipää, lumipalloja ja sinistä jäät. Mikä tää on? Bucket ice. Rikossa. Ruoaiste. Tuleeko tässä vettä? Kokeile. Ota riskin. Pistetään toho. Tää kusetit mua. Ei siitä tullu vettä. Mitä ihme? Mulla on high groundi. Tää voi olla aika hyvä. Tää voi olla aika hyvä. Sä voit ehkä jotenkin päätellä. Mä veikkaan, että sä et tuu arvaamaan, mikä tää on. Mä en tiedä, miten mä saan tän silleen suopäin. Mä tavallaan halusin heittää lumipalloa sulla. Sulla on lumipallo. Tavallaan halusin heittää, mutta mä tavallaan, kun sulla on sen verran blokkeja takana, että... Ei sä oot kyykys, en mä lähde. Okei, mä en oo kyykys. Se olisikin kun tuolta tulis subli. Me sinne ihan reunaa, tänne näin. Mä jään tähän näin. Ota, noniin. En mä vielä, mennään nyt vähän lähemmäs vielä. Me mennään muuten oikeesti lähemmäs. Haluatko tämmösen? Haluatko tollasen? Se ei tehnyt sun damakees! Yes! Oot sä kreatiivella? Ei ne vedä damakea. Niin, mutta eikö ne vedä niinku sua taaksepäin? Ei. Haluatko tämmösen? Haluatko paperia? Okei, heitä mulle. Aki! Pata. Oisit heittänyt tohon roskapönttöön. Hei, tähän mä meen! Hei, laita tähän näin tohon noin, niin sit sä pääset siitä sillä, kun se menee tohon, niinku tohon seinään, niin sit se valuu sit silleen. Sai emeraldia. Tuon oisit tiputtanut mun päälle. Oh no, alkaa jännittää, kun me mennään vaan lähemmäs ja lähemmäs koko ajan. Mä haluaisin jonkun miekan nytte. Mä haluaisin jonkun tai miekan. joku ase. Mulla on vaan toi lapio, mut sillä ei hirveästi oikein tehdä. Lähemmäs. En mä voi! Voit tulla lähemmäs. Mulla ei edes blokkeja, millä blokata sitä. Mulla on hakkaa tätä pois. Tämmönen, mitä mä tällä teen? Tossa. Ole hyvä. Sä avaat, että kun mä menen siihen. Ei tähän mun pataa hei nyt istumaan. Ota. En mä uskalla mennä siihen. SpongeBob! Kuinka siis se sun vede? Joo. Otellaan nyt vähän vielä tässä. Kohta mulle tulee joku miekka. Niin. Voitin! No otetaan nyt revanssi, hei. Round 2. Fight. Noniin, Okei, alkaa. sä voitit äskeisen, nyt otetaan revanssi. Mikä? Vitsi, kun olisi ollut se toinen. Mitä Vitsi, kun olisi ollut Oselotti. Mitä? Mitä? Ampiainen mulla on Se on Oselotti. Älähän sitten tipu, kaveri. Hyökätään ton kimppuun, toi musta tyyppi. Oh! Joo, T-blokki on. Mä voin laittaa Jes, valoa kansalle. Kato kissa. Mä sain kivihakun. Tuntuu, että sä oot pitempi kuin mä. Jos toi kissa nyt työntä mut alas täältä oikeesti. Mä työnnän sen. Mitäs mä tuun tappaa sen eka, kun sä... Kiitos. Shulkeri. Shocker. Sait sä mitään? Oh my god, mitä tää...
Mitä sä sait? Mä sain aarre haudatun aarteen kartta. Ei vielä 10 varteni. Minkä? Okei. Mä luulin, että mä sain netherite. Miksi tää kissa ei liiku? Mä kohta lyön tätä. Sori, en lyö. Mä tuun vaan täältä taka. Tulen tänne. Kato, mulla on peruna. Ota peruna. Todella. Tästähän tällainen. Nyt sä et näe, mitä täällä tapahtuu. Mitäs siellä tapahtuu? Ota peruna. Syö tää peruna. Oikeesti. Mitä siellä tapahtuu? Älä kurki. Menee vaan Oselotin. Ja sun merchin sieltä. Ei, toi on lähellä. Silloin vaan pikku varmasti. Milloin tulee shoppiin? Alku 20 merch. Niin, milloin tulee? Milloin? Vaikka se ei tykkää susta, se tykkää musta mieluummin. Mitä se sulla on? Merilyhty. Bara, bere, bere. Kato, tuolla. Mitä? Joo, monese koko. Kato, mitä mä sain. Tää oot sä. Tää oot sä. Kohta. Mut tää oot sä. Äsken tää oli sininen, mut nyt se on harmaa. Mä sain korallia. Mä menen väliin. Mä sain toisen kultablokin. Okei, nyt mä laitan tän tähän. Kato, mitä mä sain. No, et sä hyödyntää tuota jotenkin. No, Tuhoa se. Mä voin laittaa. Sitten se TP mulle. Alku 20. Oh my god, mä sain tällaiset. Eikö se oo päheet? Kato, mitä mä sain. Kato, sä puuppasit sun pantsit. Kato. Sait sä elytrat? Miksi saisin? Mä katsoin, että sait elytrat. Mä sanoin, mitä? Nyt sä et näe, mitä mä teen. IG. Akla. Mitä kirjoitat sinne? Mitä sä sinne kirjoitat? Mitä tossa on? Kultakuokka, tähän tulee paljon. Kato mitä mä sain, haluatko sä rikkoa tän? Ja se on timanttia. Niin. Haluatko sä rikkoa sitä? Se on timanttia. Älä huijaa, toihan on ihan selkeästi redstone. Ei kun onks toi emeraldi, en mä oo varma. Mut tuntuu, että toi on oikeesti netheriittiä. Kato mitä mä sain. Kaveri. No mä sain netherittiä. Jotain voi pistää. Onko? Näytä. Ei pysty, pysty. Näytä. Mä rikon. No niin, et nähnyt kun mä näytin. Toi on netheriitti. Kiillotettu musta kivi. Musta kivi. Näytä. Pressure blade. Kato mitä mä sain. Mä sain netheriittiä. No, mullapas on kultakuokka ja... Mulla on netheriittilapio. Älä... Mua ei pelota. No, minua pelottaa. Ei vaan. Minua pelottaa. Tehkää tälleen näin.
Uhu. No se pahonen. Mulla on mun salainen ase. Mulla on mun salainen peruna. Kato, kaveri. Mä laitan tänne... Kato, mullakin on kaveri. Kato. Sehän tulee tänne. Ne istu. Eikä se syö sen. Kato tänne. Siis katokko se... No mulla päässä on tällainen. Kato kun se kattoo tänne. Mä haluun tappaa tän. Kyllä mä tykkään sitä. Just haluaisit tappaa se. Mä haluun tappaa sitä. Me piiloon. Wow, en meekään. Mä sain hienon Kato. asian. Kato. Pistä siihen. Ota, Ei kun eihän ota. se pistä. Älä kerro sitä. Niin. Mitä? Siis torjun mä sen sun atraimen isku just tolla. Se on mun atraime. Just kun mä placeasin sen tähän maahan. Ei oo totta. Mitä sulla on siellä? Ei mitään. Kerro. Ei oo mulla mitään. Jee! Mä en kutsannut. Come on! No koska se on. Onks tää oikein? Nyt tää on oikein. Että No niin, aloitetaan. oot. No niin, finaalikierros. Tän jälkeen ratkee. Noniin. Final round. Fight. Ja aika on musiikkilevy. Täällä mä en tee yhtään mitään. Haluatko musiikki? Tää on mutta ihan hyvä ollut busolevy. Joo, anna. Onko sulla jukebox? Ei. Onks tää liian matalalla? Mä. Tota ei lasketa. Lasketaan! Ei lasketa. Lasketaan! Mun on Se on isompi. 1, 2. Minä voitin. Et voittanut. Vedetään uudelleen. Vedetään vielä. Ja no niin. Final round. Fight. Toi on hyvä. Mitäs sait? Mikä toi on myös se? Se on huono. Älä me. Onko tuolla vettä varmaan, niin mä työnnän sut sinne. F-chatti. Paistettu turska. Noin. Ja samalla tuplavet. Mikä on tää nimi muuten suomeksi? Mitä? Hai. Miten sä et lennät tuolla lautalla? Eiku jotain matolla. Lentävä matto. Lehmä. Mulla on nyt lehmä ja kyläläinen. No oota aina mä kerran vähän blokkeja. Tässä on mennyt varmaan puoli tuntia.
No niin, nyt toimintaa. Mitä me nyt tehdään? En me nyt tässä voi seistä. No jos sä pysyt siellä, niin mä tuun sinne ylös vaikka. Sopii sitten. Me pitää odottaa sitten. Ei sulla olisi ylimääräisiä blokkeja. Mulla on vaan tämmönen. Jos olisi ollut hevonen, niin olisi voinut käyttää. Kato, heinäpaali. Se olisi ollut. Ei sille voi laittaa. Eikö? No. Ei. No sitten se oli ihan hyvä, että sä tapoit sen sitten. Ruskea sieni. Ei voit sä laittaa sitä vettä siihen? Ei. Please. En mä. Laita, ei mä haluun juoda. Mulla on lasipullo. Et sä nyt nappaa mun vettä siitä. Tää ei nappaa, se on loputon vesi, jos tästä vaan. Siinä oli. Ja mä tuun tappaa sut seuraavalla kertaa. Mä tuun tää. Sai punajuurikeittoa. Nam. Mä en oo yhtään valmis tähän taisteluun. Peekaboo. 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 No niin ja... Nopeammin sitä tavaraa sieltä. Miten sulla on jo tommoset armorit ja mulla on jotkut nahkahousut? Ei edes sitäkään. Se oli viime matsissa. Okei, mene sinne voimassa, niin mä tuun sinne. Vielä. Mulla on ase. Mullakin on ase. Kato, mulla on oikea ase. Mulla on 2 asetta. Näytä. Kato, tässä on 1 ase. Mä näen mitään. Okei. Halua tässä enää, mä menen tänne. Hei nyt ihan oikeesti, miksi mä oon täällä? Ähä, sä oot yllä muhun. Haluatko blokin? Okei. Just. Haluatko tois? Tuo blokki. Me tonne taakse, niin mä tuun sinne. Okei. Hei. Mene sit tänne. Okei, mä oon täällä takana. Mä oon täällä takana. Mä katon sua koko ajan sitten. Mä haluan vaan katella. Luota. Hei, mulla loppuu aika kohta tietokoneesta. Mulla loppuu aika tietokoneesta kohta. Meidän pitää tehdä tää. Okei. Jos tää antaa mulle jotain hyvää, niin sitten mä en tuu. Yes! Siis mä en kuollu. Mä tuun alas. Sä Mä voitit. voitin! Sä voitit. Mä voitin! Niin voitit. Mä tipuin tuolta, mä olin se, että joo mä en jaksa oikeesti, tää oli tässä. Siis mä oon sillä äkkiä waterbuckettiin, mut haluatko nähdä mitä mulla oli, tuu tänne ylös? No. Tai niinku tälleen nää meille tällä hetkellä kamoilla. Mulla ei ollut meitä. Haluatko nähdä mitä mulla oli? Mulla oli tällainen. Sitten mulla oli tällainen. Mua ärsytti, kun mä en kerännyt pistää tota missään vaiheessa. Mä olisin voittanut helposti, mutta kertokaa kommenteissa, että kumpi teidän mielestä voitti äsken. Minä vai Todellakin minä. Ishmael Games?
No siis mä en kuollut ja sit siellä, kattokaa, chatit lukee, että Darvils on tuomittu putoamaan kohteen alku 22 toimesta. Olisiko tälle videolle noin 5-7? Ehkä 7. Okei. Jos tää video saa 7 tykkäystä, niin Koska en tehdään toinen osa. Mitäs tykkää tästä? Mut ei mulla muuta. Tilaa kanava, tykkää videosta ja mä koitan tehdä vähän aktiivisia videoita. Mä nyt mietin, että teen comebackin, mutta siitä on 2 kuukautta, kun tein viimeksi video. No niin, nähdään. Moikka, moi!